Vittu. Paskaa. Paskaa. Helvet satanan paskaa. Perkeleen vittu. Vitun paskaa. Vittu. Jumalauta. Vittu saatana. Vitun saatana. Vitun helvetin. Vituttaa perseeseen. Ja vitun paskaa. Helvetin 100 vittusanalla paska olisi tyrvällä. Vitun paskaa. Perkeleen saatanas. Mitä vittua, saatana? Perkele helvetin saatana. Mutta saatana vitun. Vittu niin kuin saatana. Vittu saatana. Vittu kyrpän. Mitä vittua? Paskaa. Vitun perkele. Saatana. Mulla on punaiset poskit. Mulla on vituttaa. Vittu. Perkele. Saatana. Perseeseen. Saatana. Perkele. Saatanan kusipäät. Helvetti. Hyi vittu. Vittu. Mitä paskaa? Satanan vittu hevosen kusta. Hyi! Tää on paskaa! Tää on paskaa! Mitä vittu? Perkele! Saatana! Helvetin saatana! Vittu! Perkele! Mulla on kuuma, nälkä ja vituttaa. Paska ja vitun helvetin saatana vitun perkele! Mulla ajoo pää vittu! Saatana helvetin saatana helvetin perkele! Jee vittu terve taas! Voi saatana! Saatana! Voilà! Vittu! Vitun! Kun saatana vitun jumalauta samaa saatanan rataa. Vittu paskaks! Mitä saatana? Vitun! Ai jumalauta se on hyvä helvettiin. Helvetisti. Mitä vitun järkeä? Vitun! Mitä paskaa? Vittu! Ei! Ei vittu! Perkele!